Siitä on pitkä, pitkä aika, kun katsoin itseni peiliin pitkätukkaisena ja totesin silloiselle tyttöystävälleni, että ajan nämä kaikki pois. Peli oli menetetty. Silloin kun aloitin, niin silloin ei muistaakseni ollut hirveästi niin kuin kuitenkaan mitään kaljuja rokkareita, paitsi ehkä Billy Corgan. Se tuntui, että se otettiin vakavasti. Se tuli ripaus Nosferatua siihen hahmoon, niin Herzogin Kinskin Nosferatua tietenkin. No, paskat, mä tiedän, että miten niin kuin ulkopuolelta ihmiset näkevät minut. Ja mikä olisi se vertailukohta, että jos olisi hiukset. Mulle hiusten lähtö ei ollut mikään ongelma koskaan, mutta ymmärrän, että joillekin se on vakava paikka ja identiteettikriisi ja mitä tahansa muuta. Mä olin jotenkin heti sinuiksi. Mulle tuli vaan sellainen voimakas intuitio silloin, että nämä pitää saada nyt nämä hiukset pois. Tämä ei toimi. Ja sitten kun katsoin ensimmäistä kertaa itseäni kaljuna, niin ei vituttanut.